Luvassa taas pitkästä aikaa vlogi ja myös pitkästä aikaa ihan suomeksi. Tänään siis mä kuvaan NS-synttärivlogia, mutta siis oikeesti mun synttärit on vasta ensi viikolla, mutta on keskellä viikkoa, niin ei olisi kauheasti pystytty järjestämään mitään aktiviteettia keskellä viikkoa, niin tänään on se päivä, kun mä vähän niin kuin vietän mun synttäreitä. Joten tervetuloa siis seuraamaan, mitä mun päivään kuuluu. Luvassa on ainakin ratsastusta pitkästä aikaa. Mä siis muista milloin viimeksi mä oisin ollut hevosen selässä. Ai niin, kattokaa. On kauhean väärä kaikkia pehmoleluja täällä. Mut älkää pitäkää mä ihan psykopaattina. Tää on mun mielestä ihan okei. Mä oon sentään inttileski, joten mulla saa olla pehmoleluja. Älkää välittäkö niistä, mutta siis niin, pitkästä aikaa nousen tänään satulaan. Mä viimeksi ratsastin ehkä 6 vuotta sitten, eli siitä on tosi pitkä aika. Mä olen niin vähän laittautunut, että mä näytän niin kuin ihmiseltä, niin voidaan lähteä kohta puoliin sinne tallille. Ja kattokaapa, mitä me löydettiin hei varastosta. Tää on mun vanha tallitakki, ja täällä takana lukee vielä Ruoveden ratsutalli. Se ei siis todellakaan ole enää sen niminen paikka, ja siis jos ette tiedä edes mistä on kyse, niin itse asiassa ei, kun Ruoveden ratsu, se varmaan on. Mut mä käytin tätä takkia kyllä Tampereella. Silloin mä asuin Tampereella, mä kävin Tampereen ratsastuskeskuksessa. Vai olikohan se Niihaman ratsastus? Anyway, mut hei, hello, siinä on mun nimi. Mä oon tosi niinku professional heti, kun mä menen sinne tallille tää päällä. Se näyttää siltä, että mä tiedän jotain ratsastuksesta, joten tää menee tänään päälle. Täältä löytyy kaikkea tallikamaa, mitä me löydettiin tuolta varastosta. Mä esittelen ne ennemmin täällä sängyllä, kun täällä on vähän kirkkaampi valo. Ensinnäkin löysin kypärän. Musta tuntuu, että nykyään on olemassa paljon hienompiakin kypäriä, mutta tää nyt oli se, mikä multa löytyi. Ja sitten tämmöset toppahanskat. Ja kaikki heppatytöt tietää, että täällä on tää pikkurilli tälle erikseen. Ne siis, jotka ei tiedä, niin ratsastuksessa siis se ote tulee niin, että se mitä mä teen? Woo, call me maybe. Se suitset. Ei. Ohjat. Joo, kato. Nyt mulla on ihan niinku termit hallus. Ne ohjat tulee niinku pikkurillin tuolta ja sit peukalon tosta ja sit siitä otetaan niinku näin kiinni. Niin sen takia näissä tumpuissa on tää. Tällainen. Siinä on ihana tää karva juttu, joten musta tuntuu, että tää pitää mut tänään lämpimänä. Joten se tulee. Sitten on tällaiset sukat, missä on tällainen ratsastuskuvio. Ja yhdet ainoat housut, jotka siis mahtu mun päälle, koska mä ratsastin viimeksi silloin ehkä 8-luokalla. Niin mä en siis todellakaan ole enää saman kokoinen kuin 8-luokalla, valitettavasti. Sitten tää on niinku mun ylpeys. Musta tuntuu, että näitäkin on tullut markkinoille nyt vaikka mitä uusia sen jälkeen, kun mä lopetin ratsastuksen, mutta tää on tää palaturvaliivi. Mä muistan silloin, kun mä aloitin ratsastuksen, kaikilla oli se tavallinen turvaliivi, niin meikällä oli sit tällainen oikein hieno palaturvaliivi. Päähän tulee kypärä, käsiin tulee toppa, hanskat, jalkoihin menee, noniin, joo. Mutta nämä siis tosiaan puen ihan kohta päälleni ja lähdetään ajaa sinne tallille. Saavuttiin tänne tallille ja tuolla just laitellaan tuolle Simolle, eli tuolle hepalle, mitä nyt lähden kokeilemaan. Laitetaan sille kaikki satulat, suitset ja tämmöset. Tää on oikeesti aika outoa, koska siitä on 6 vuotta, kun mä viimeksi tein tätä hommaa. Mä oon vähän pialla, mut katsotaan. Toivottavasti mä en ainakaan tipu tänään. Ei kestä kauaa. Kiitos.
se tavarat pois korjaa. Se oli ansainnut sen. Se kesti mä niin hyvin. Saat toisen. Haluatko sä antaa tän? Ei. No niin, nyt on ratsastustunnilta tultu ja mä voin kyllä sanoa, että mulla tuntuu ihan sikana toi reisissä. Heti kun mä tulin sieltä hevosen selästä pois, niin mun jalat oli liikaa jotain spagettia. Aika rankkaa oli, että ne, jotka sanoo, että ratsastus ei ole urheilua, niin te ette edes tiedä, mistä te puhutte. Kohta olisi tarkoitus vähän meikata tota iltaa varten. Mä oon siis menossa Mandin kanssa sinne Kampin ylös sinne kortteliin. Ja siellä on sellainen Bar Con niminen paikka, niin mennään vähän sinne katteleen, mitä sieltä löytyy. Ainakin viiniä, jos ei muuta. Ja joo, itse asiassa mä voisin meikata ja mä ajattelin, että mä näytän teille ihan nopeasti, että miten mä teen sellaisen mun perus ulosmenemisilta meikin. Katsotaan, mitä siitä tulee. Mä en edes tiedä, mitä mä aion vielä tehdä, mutta se nähdään sitten, joten nyt let's meikkaamaan. Mä oon siis valmis tästä pohjameikistä. Eli seuraavaksi... mitäs mä seuraavaksi teen? Oh my god! Mä pistän tätä Laura Mercierin Translucent Powdery. Ja tää on mun mielestä ollut ihan kaiken sen rahan arvoinen. Koska on kyseessä tällainen niin kuin, ei nyt niin kuin mikään iltabilemeikki, mut mä nyt kuitenkin haluan, että tää meikki kestää mulla tän illan. Niin mä töpötin. Laitoin tänne kanteen tota puuteria. Rain. Ja nyt mä otan sitä tähän Beauty Blenderiin ja pistän sen tonne silmien alle. Valmiiksi mä tehostin niitä vielä vähän tuolla concealerilla. Ja nyt mä oon ihan tyytyväinen. Niin tällä paletilla ajattelin nyt tehdä jonkun semmosen vähän luonnollisemman. Mä kuitenkin laitan tekoripset. Niin joo. Niin mä ajattelin, että ei nyt mitään ihan semmoista klubimeikkiä. Ihan sellaista niinku todella mustia silmiä, niin ei ehkä tänään. Mutta katsotaan. Tästä tulee. Mä nyt päätinkin laittaa sittenkin jotain ekstraa näihin silmiin. Laitoin sinne vähän tämmöistä ruskeata kajaalia, niin musta tuntuu, että tää on jotenkin parempi nyt näin. Oletteko te kuullut sitä Antti Tuiskun biisiä? Sieltähän tuli joku uusi biisi. Oliko se joku hiihtojuttu se oli? Mä en oo siis kuullut sitä vielä. Oletteko te kuullut sen? Mä ajattelin, että mä voisin sen nyt kuunnella. Mä en tiedä, mistä tää tuli mulle mieleen. Mä hiihdän, joo. Sä jätät mut ja mä vaan hiihdän. Sä löydät toisen, mä vaan hiihdän. Jaas! Meet naimisiin, mä hiihdän. Ei, Antti. Ja jos nyt jaksan vielä tänne yhden mäen yli, onks sen jälkeen uusi mäki, onks sen jälkeen vielä mäki? Okei! Oh my god! Siis tää biisi kuulostaa tosi hyvältä.
Mut olikohan toi nyt vähän liikaa? Apua. Musta tuntuu, että toi oli vähän liikaa. No niin. Nyt mulla on ripset päässä. Mitäs sit vielä puuttuu? Mä en vielä laittanut ripsaria tänne alle. Mä aina onnistun tökkään itteeni tässä vaiheessa silmään. Mä vihaan tätä vaihetta. Okei. Musta tuntuu, tää on nyt ihan okei. Mä en oo vielä laittanut highlighteria. Ja mikä tässä on hauskin, tänne mulla ei siis oikeesti oo highlighteria. Vaan mä käytän tämmöstä Rimmelin luomiväripalettia, missä on tommoista valkoista ja tommoista vähän tollaista persikan sävyä. Levittelen sen tänne poskipäille. Jaas! Mun mielestä aika hyvä. Aika hyvä ollakseen Rimmelin luomiväripaletista. Valmis lähtemään. Ja tää on siis oikeesti todella poikkeavaa multa. Mä oon aina myöhässä. Ja nyt mä oon kerrankin ajoissa. Tää on ihan uskomaton. Mulla on nyt silleen 5 minuuttia. Mä voin vaan istua ja hengaa. Ei huono. Sanokaa moi Mandille. Sä oot ihan epätarkka. No niin. Ei, en mä tiedä. Ei aina. Mandilla on ihanat meikit, kuten huomaatte. Sillä aina. Onkin paljon isompia kuin ne, millä mä tänään ratsastin. Miksei tää tarkemmin? Niin, me ollaan nyt siis Mannin kanssa päätettiin, että lähdemme vähän viihteelle, joten ehkä olisi parempi lopettaa. Ilta päättynyt. Joo, siis tän ei pitänyt mennä näin. Tuo ihan komea välisyys. No niin. Oho, siellä on. Tää ilta ei pääty vielä meidän osalta, mutta me lopetetaan tää vlogi nyt tähän ihan kaikella suosiolla, joten... Joten kiitos kun katsoitte tän ja toivottavasti tykkäsitte ja toivottavasti piditte myös Mandista. Jee! Nyt me jatketaan meidän iltaa ja näkemiin ja nähdään ensi videossa. Moi!